74. 74. Nešto zamoliti. Pyytää jotakin. Možete li mi podrezati kosu? Voisitteko te leikata hiukseni? Ne prekratko, molim. Ei liian lyhyeksi, kiitos. Malo kraće, molim. Vähän lyhyemmäksi, kiitos. Možete li razviti fotografije? Voitteko kehittää valokuvat? Fotografije su na CD-u. Valokuvat ovat CD-levyllä. Fotografije su u kameri. Valokuvat ovat kamerassa. Možete li popraviti sat? Voitteko korjata kellon? Staklo je polomljeno. Lasi on rikki. Baterija je prazna. Patteri on tyhjä. Možete li oglačati košulju? Voitteko silittää paidan? Možete li očistiti hlače? Voitteko puhdistaa housut? Možete li popraviti cipele? Voitteko korjata kengät? Možete li mi dati vatre? Voitteko antaa minulle tulta? Imate li šibice ili upaljač? Onko teillä tulitikkua tai sytytintä? Imate li pepeljaru? Onko teillä tuhkakuppia? Pušite li cigare? Poltatteko sigareita? Pušite li cigarete? Poltatteko tupakkaa? Pušite li lulu? Poltatteko piippua?